Maahanmuuttopolitiikka ei ole yksittäinen politiikan sektori. Se vaikuttaa mitä suurimmassa määrin koko yhteiskuntavaltion kestävyyteen, kaikkeen siihen, mikä koskettaa tavallisten ihmisten arkea. Se on ongelma vyyhti. Ei hotellissa asuminen puuduta. Jotkut ihmiset pitävät vaihtelusta, minä en pidä vaihtelusta. Minusta on mukavaa, että asiat hoituvat itsestään. Että omasta asunnosta on kuitenkin aina enemmän päävaivaa. Tämä on ollut tosi hyvä ratkaisu. Mulla on vaimo ja 4 lasta. Ikävän kovasti perhe, että se on tämän työn ehdottomasti huonoin puoli. Mutta olen aika lailla erakkoluonne ja arvostan hiljaisuutta ympärillä. Että siinä mielessä tämä tällainen elämä sopii kyllä minulle oikein hyvin. Polkupyörä on ylipäätään ainoa laite, jolla tykkään liikkua Suomessa tai missään muuallakaan, ja se on hyvin helppo tapa. Tämä on yllättävän pyöräilyystävällinen kaupunki, vaikka liikennettä on todella paljon. Autoilijat ja pyöräilijät eivät pelkää toisiaan aivan niin paljon kuin Helsingissä. Tämä on siinä mielessä ihan kiva paikka pyöräillä. Henkilökohtaisella tasolla tämä on mielenkiintoinen työpaikka ja joskus suorastaan palkitseva työpaikka, mutta ei tämä valitettavasti ole muuttanut käsitystäni EU:sta rakenteena ja sen yhteensovitettavuudesta Suomen etujen kanssa yhtään positiivisempaan suuntaan, että pikemminkin päinvastoin. Ei ole muuta vaihtoehtoa kuin kannattaa Suomen eroamista yhteisvaluutasta. Se on Suomelle vahingollinen. Se on Saksalle hyödyllinen projekti. Kaikille muille se on haitallinen. Jos asiaa ajatellaan laajemmin, niin vastaavista syistä jäsenyys koko Euroopan unionissa ei minun mielestäni ole Suomen kansallisten etujen mukainen. Olemme Molenbeekissä. Molenbeek on noin 100 000 asukkaan kunta. Se on kuuluisa maahanmuuttoon liittyvistä ongelmistaan. Noin puolet Molenbeekin asukkaista on marokkolaistaustaisia. Euroopassa on tapahtunut viime vuosina useita terrori-iskuja, joiden tekijöiden juuret ovat tavalla tai toisella olleet Molenbeekissä, tai jotka ovat asuneet täällä, tai jotka ovat hankkineet täällä iskuissa käytettyjä laittomia aseita ja räjähteitä. Ääri-islamismi on täällä erittäin laajalle levinnyt ilmiö. Silloin kun esimerkiksi Pariisin Bataclanin terrori-iskun jälkeen pääepäiltyä tultiin pidättämään tänne Molenbeekiin, niin siitä käynnistyi varsin laajamittainen konflikti pidätyksen yhteydessä. Paikallinen väestö tuli kadulle ja heitti poliisia kivillä ja polttopulloilla ja muilla. Monissa tapauksissa nämä, jos eivät teot, niin ainakin tekijät nauttivat jonkinlaista yhteisön hiljaista suojelua. Nähdään länsimainen yhteiskuntajärjestys ja demokratia, liberalismi, siis sellainen yleinen arvoliberalismi, nähdään se vihollisena. Nähdään, että kulkee selkeä jakolinja tämän yhteisön ja ympäröivän yhteiskunnan välillä. Uskotaan, että koko maailma vihaa islamia, että se ruokkii sellaista yleistä niin kuin näissä yhteisöissä elävien ihmisten halua olla integroitumatta yhteiskuntaan. Se on niin kuin strategisen tason tällainen laaja ongelma. Perusongelma on se, että Eurooppaan tulee pääasiassa sellaisia ihmisiä,
sellaisista kulttuureista ja maista, että heidän ennusteensa kokemusperäisesti integroitua eurooppalaisille ja suomalaisille työmarkkinoille ovat hyvin vähäiset, ellei suorastaan olemattomat. Meidän turvapaikkalainsäädäntömme sekä unionitasolla että jäsenmaiden tasolla ei enää vastaa tämän päivän tarpeita. Eihän kukaan Geneven sopimusta laadittaessa pystynyt ennakoimaan sellaista tilannetta, että satoja tuhansia tai miljoonia ihmisiä pyrkii yhdeltä mantereelta toiselle mantereelle selkeästi paremman elintason perässä. Sinänsä tarpeellista turvapaikkamenettelyä käytetään lähinnä sosiaalisen siirtolaisuuden kanavana, johon sitä ei ole tarkoitettu. Tämä valitettavasti nakertaa järjestelmän uskottavuutta ja hyväksyttävyyttä veronmaksajien silmissä, ja se on suurelta osin johtanut siihen poliittiseen kuohuntaan, joka tällä hetkellä on käynnissä Euroopassa. Populismi on sitä, että kuunnellaan ihmisten mielipiteitä ja otetaan tavallisten ihmisten huolenaiheet vakavasti. Sillä mitä mieltä ihmiset ovat, on väliä ja että sillä äänellä pitää olla edustus poliittisessa järjestelmässä. Kun taas elitismi, niin kuin populismin vastakohtana, helposti näkee, että silloin kun kansa on väärää mieltä eliitin kanssa asioista, niin kansaa pitää kouluttaa. Kun kansa ei ymmärrä sitä, että monikulttuurisuus on ihanaa, niin kansalle pitää opettaa, että monikulttuurisuus on ihanaa, ja vastaavasti haukkua niitä, jotka eivät ymmärrä tätä tosiasiaa. So, I strongly suggest that we as a group do not support this resolution. Minulle nationalismi tarkoittaa sitä, että pidän yleisesti ottaen kansallisvaltiota suhteellisen monokulttuurista ja kielellisesti suhteellisen yhtenäistä hyvänä ratkaisuna. Minun mielestäni Euroopan kansallismieliset liikkeet eivät ole totalitaarisia, ne eivät ole osoittaneet merkkejä siitä, että ne olisivat uhkaamassa kenenkään sananvapautta. Sen sijaan vasemmalta laidalta kuulee jatkuvasti vaatimuksia siitä, miten pitäisi niin sanotusti estää vihapuhetta internetissä ja sosiaalisessa mediassa. Ja käytännössähän tällä tarkoitetaan sitä, että pitäisi kriminalisoida maahanmuuttoa koskeva kriittinen keskustelu tai varsinkin islamiin kohdistuva kriittinen keskustelu. Puolueen johtajahan on ennen kaikkea symboli. Hänessä henkilöityy puolueen linja. Minun johdollani perussuomalaisten imago varmasti muuttuisi. Maahanmuutto ja maahanmuuttoon liittyvät ilmiöt saisivat varmasti keskeisemmän roolin. Maahanmuuttopolitiikka ei ole yksittäinen politiikan sektori. Se vaikuttaa mitä suurimmassa määrin koko yhteiskuntavaltion kestävyyteen, hyvinvointijärjestelmän kestävyyteen, asuntopolitiikkaan, turvallisuuteen, kaikkeen siihen, mikä koskettaa tavallisten ihmisten arkea. Se on ongelmavyyhti, se ei ole yksittäinen lillukanvarsi tai ongelma. Minua syytetään usein negatiivisuudesta ja siitä, että puhun vain ikävistä asioista enkä ole hauska ihminen. Se on totta, että en ole lainkaan hauska ihminen. Minun mielestäni ehjiä asioita ei tarvitse korjata. Minua kiinnostaa enemmän epäkohtiin puuttuminen ja rikki olevien asioiden korjaaminen ja niiden osoittaminen kuin sellainen jakopolitiikka, jossa lupaan ihmisille kuut ja taivaat. Tulee hyvin usein sellaisia toivottomuuden hetkiä, että pitäkää tunkkinne. Mutta sitten on kuitenkin se, että mielellään näkisi yhteiskunnan kehittyvän myös mahdollisimman järkevällä tavalla, että voisi niin kuin vähemmistön edustajana edes pieneltä osin ohjata huonoa kehitystä vähän vähemmän huonoon suuntaan. Tämä on kuitenkin se maailma, jossa itse joudun elämään, ja tämä on se maailma, jossa omat lapseni joutuvat elämään. Ja
jos sen voikaan heille perintönä jättää parasta mahdollista maailmaa, niin voi kenties vaikuttaa siihen, että se maailma ei olisi aivan niin huono kuin se ilman tätä poliittista työtä saattaisi olla.